Noikom, rivurimiestä lähtee irtokiekon perään. Mikkola Noikom taklahdelta kiekon pois, yrittää kääntää siihen maalin eteen, mutta Lukko hallitsee tilanteen siinä. Arunkan Joon, hänellä tuo topscorer-paita. Ja siinä ensimmäinen tilanne, ja ensimmäisestä tilanteesta tulee myöskin Friburille maali. Sieltä pääsee Benjamin Blys ohittamaan Zapolski. Sitten tulee Friburi ja jälleen suoraan syötöstä laukauksella aika lailla sama kuvio, siihen keskelle saadaan pelattua laukaisupaikka ja tilanne on jo 2-0. Mutta sieltä tulee sitten kavennus 2-1. Näyttääpä siltä, että tänään saadaan maaleja. Mukavasti se on Janne Niskala, joka roiskaisee sieltä viivalta ja päästään yllättämään Benjamin Konts. Sitten laukoo Jesse Virtanen, irtokiekko Suuronen vääntää, ja Suuronen vääntää kiekon reppuun, ja oli siinä keskelläkin vielä kavereita, mutta tilanne on 2-2. Niskala olisi tuolla tosiaan vapaana, siihen maalin kulmalle, Koskelle pelataan, ja kiekko reppuun, Lukko siirtyy 3-2 johtoon. Markoon on nostettu siinä nyt sitten mukaan. Aloitti 13 hyökkäinä Markoon. Nuori mies, 18 vuotta, ja tempaisee siitä hienon maalin. Ja tilanne on 3-3. Sprunger täältä näin pitkällä kaarroksella, ja siitä tulee ensimmäinen maali, voittomaali kisassa, Julian Sprunger. Nyt täytyy Kanjoni tehdä maali, muuten Friburi tämän ottelun vie. Kanjoon vastaan Konts, mutta Kanjoon tekee maalin, ja ratkaisu sitten siirtyy, jatkovedoille mennään. Kanjoon uudestaan vastassa Konts. Ja onnistuu, hieno onnistuminen tuleekin siinä heti Aaron Kanjoonille, toinen osuma perään, kun nyt ollaan jatkovedoilla, ja katsotaan. Katsotaan, miten käy sitten seuraava vetäjä. Nyt pitäisi sitten Friburin tehdä tästä maali. Tuleeko sitä? Markantoin Paulio, ei tee maalia, ei tee maalia Zapolski. Zapolski onnistuu torjumaan, hienosti Paulio yrittää kääntää sinne toiselle puolelle. Mutta ei pysty kääntämään, ja Rauman Lukko ottaa tässä tosiaan voiton ja 2 pistettä. 4-3 ovat tämän ottelun loppulukemat sitten voittomaalikilpailun jälkeen.